FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä YKHL-faneille hyviä uutisia, Thibaut Courtois ei ole lähdössä tänä kesänä mihinkään. Courtois on yhdistetty siirtohuhuissa etenkin Real Madridiin ja PSG:hen. Huhut ovat saaneet lisäpontta, kun belgialaismaalivahti ei ole allekirjoittanut jatkosopimusta YKHL:n kanssa. Hänen nykyinen kontrahtinsa umpeutuu kesällä 2019. Sopimustilanteesta huolimatta Courtois ei ole jättämässä YKHL:ää, ainakaan vielä. Minulla on vuosi sopimusta jäljellä, ja olen tyytyväinen YKHL:ssä, Courtois sanoi Sporsa-julkaisulle Telegraphin mukaan, kauden jälkeen istumme yhdessä alas. Elelen rauhallista elämää ja tiedän, että olen YKHL:ssä myös ensi kaudella. Mieleni on tyyni MM-kisoissa riippumatta siitä, teenkö jatkosopimuksen ennen kisoja vai odotanko vielä vuoden, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.